Otetaanko se autenttinen? Mitä? Juhani säikähti minun ilmettä. Oli siis todella hämmentävä ilme. Mulla on mielenkiintoinen kysymys Ranelle. Mä en kysy, että onko tää meidän viime kauden kun otettiin se sen ketsuppifetissi esille, niin onko poikinut jopa jotain sponsorit hommia niin ketsuppimerkin kanssa? Siitä kannattaisi ottaa kiinni. Nyt tulee rauha. Rane, ei tarvinnut ottaa kolikkaa. Hyvä. Mitä tässä? Mitä mies? Hyvää vaan saatana. Kerropa nyt Rane, että onko nää nyt niinku hyvät? Kyllä mä oon tykännyt kyllä tosi paljon, ne on aika helppo käyttää sitten, ne on niinku pystyy leittämään ihan just tälleen ja kattoo takkria ja muuta ja kotonakin pelien jälkeen, niin kun ei heti saa kuitenkaan monta, niin nää tulee. Saaks tätä tehdä? Nää menee. Koita vaan, kun se voisi pelaa. Yes. Mä menen heti tohon monkille. Ai hyvänen aika. Eli tässä on nyt tämmönen osio, missä pistetään Putkoselta Putkonen palaa. Ei, no mä oon ollut tänään NR-jäällä. Niin kyllähän mun pitää palautua. Näin. On vähän isommat tulee ehkä nää. No vähän isot. Pitääks nää jotenkin? Onks ne vaan Sillä vaan, että kantapäät tuo. Joo. Katsotaan, onko mulla jalkoja enää kohta. Vanha lentäjä osaa nää laittaakin. Sitten alkoi imu. Täydet tehot vaan. Joo, nyt on näin. No niin Rauno, laitapa eli Putko niin se kamera päälle, niin ei olla ihan koko yötä täällä. Pääsee mies lepäämäänkin joskus. No 2 minuuttia tästä menee aina. Niin menee, mutta pääse kamera päälle saatana. Tämmöstä tämä on aina tuon kanssa touhutassa. Jaa helma. Nyt on päällä. Oi jumalauta, nyt rupee jympit. Oi vittu. Eli Rane, mitä ei? Ei mitään, hyvä fiilis. Paljon sulla on lompakossa käteistä? Nyt. Jep. 0-0. Onko? Joo, me ajoitus antaa, kun me oltiin kattoo baseball-peliä Rockiesiin. Colorado Rockies pelasi eilen playoff-pelin, niin me oltiin kattoo, että Johnsoni osti liput sinne, niin piti maksaa nyt sit, kun sai päivärahaa tosta, kun tultiin tänne, niin mä annoin sit suoraan kirjekuori sinne. Äijä liittyy Nutivaarakaan 0 kertaa. Kyllä. Hei, mulla on itse asiassa kysymys. Onko mikään ketsuppiyhtiö ottanut sun yhteyttä nyt sen jälkeen, kun viime kaudella tehtiin se haastattelu, missä ehkä kävi ilmi, että äijällä on pienimuotoinen ketsuppifetissi? Ei oo tullut vaan. Ainakaan ei oo mistään kuulunut tuossa ollut. Ei oo ainakaan muuhun suoraan otettu. Miettikää, kaveri voittaa suomalaisten pistepörssi aivan ninja NRissä ja eivät syö tyyliin kuin ketsuppia, niin kyllä mä jos olisi ketsuppifirma, niin Siellä Felixille vaan terveisiä, että nyt suottua Ronelle. kyllä. Tämä on uskottavampaa Felixia? ambassadoria. Että Felix ei ole paljon. Nyt olisi semmonen ambassadori tässä. Jenkeissä on pakko syödä hentsiä. Onko? Nyt kyllä Suomessa tehdään. Mä oon Heintsi kelkassa, miten mä oon nyt? niin kyllä ehkä vaimoni on niin vannoutunut Felixin ystävä, että se on vähän niin kuin itsellekin mennyt. Tuossa nimittäin tänään, kun oltiin jätkien kanssa lounaalla ja oli selvästi Heinzin ketsuppia siinä, niin ei maistunut enää. Mä oon aikaisemmin ehkä tykännyt enemmän Heinzista. Mä oon Heintsi kelkassa. Kyllä mä oon Felixin miehiä. Sori, mennään Heinziin. No niin, ja seuraavaksi jo legendaariseksi muodostunut Kysy Twitterissä osio ja Mikko Rantanen menisi vetää seksi Rauno, mutta jätin sen nyt tosta pois. Henri kysyy, kumpi ketjukaverista on kovempi heittää legendaa? Kyllä Ländeskukki varmaan enemmän heittää. Joni Pollari kysyy, mitä kuuluu sun pelipäivään, eli huomiseen päivään? Helvetisti pisteitä. Aamu ja aamu oli sit lounas siihen täällä hotellille. Sit vaan oikeastaan nurmatekit jalkaa sit iltapäivälle
Ja sit illalla peliä ja muuta, et ei siinä hirveästi kyllä tee mitään ihmeellistä. Veikkalainen kysyy, käviks kesällä noustees? Kyllä mä kävin aika paljonkin, että vanhemmat asuu siellä, niin kyllä mä aina välillä kävin sit syömässä siellä ja muuta. Niin sanotusti äitin lihapatojen äärellä. Kyllä. Tomi Remsu kysyy, kannattaako laittaa punaantiili vai huopakatto omakotitalo? Ei mun mielestä tiilikatto. Mun mielestä vesi tulee läpi. Mä en kyllä muuta tiedä. Ei tiilikattoa sanotaan. Ei. Onni kysyy, että paljon on tulos Mikko Rantasen frisbee golf radalla? Onko sulla oma frisbee golf rada? Joo, nousee se on. Jumalauta. Täytyy myöntää, että en hirveän monta kertaa käynyt itse pelaamassa. Mutta mitäs mä sanoisin? Ei hirveän hyvä kyllä tulos ole. Heitetään kuin 75. Lassi Nikki kysyy, kenellä on joukkueen oudoin rutiini ennen peliä ja mikä se on? Ärsyttävin on varmaan tuolla Patrikin Emetillä, se on aina ennen peliä niin semmoisella muovikiekolla leipoo ja kopis niinku. Leipoo ja sit kuuluu kauhean ääni. Se on niinku ärsyttävän kuulunut, että ei sitä mitään. Kyllä siitä jotkut on varmaan sanonutkin sille, että se on hyvä olla näin niin se ottaa kyllä huumoria vastaan. Niin. Ja käyt ajaa kato yli siitä, se sanoo vaan, että kato, mulla on tämmönen tapa, että jos joku leipoo kiekolla liikaa, niin se pitää ajaa yli. Teillä rupeaa jo riittää, on sen verran. Niin kyllä, noilla, joo. Joko pystyt vetämään muuten alkulämmössä ilman kypärää? En oo vetänyt kyllä, mutta niin mun mielestä mä ymmärrän, että se on 150 peliä se rajaa tavallaan. Niin mä ymmärrän ainakin. Sehän ei kaikkia ilmeisesti koske, eikö se Zadorov viimuksessa? Joo, se veti varmaan ekasta kaudesta. Nyt sehän vetää joka pelissä ilman, mutta näin mä ymmärrän 150. Kyllä mä voisin vetää, mutta en mä kyllä. Se olisi tyylikästä kyllä. Ei ole niin hyvää tukkaa, että jos olisi joku jaakerit tai joku, että mitään ilman. Mut oon te tukasta kiinni. Käyt vähän huomenna, se on mielessä. Kyllä. Ois kova. Topias kysyi, että mikä auto sulla? Audi A4 on täällä Jenkeissä, se on nyt 3 vuotta ja se on ihan hyvin pelittänyt kyllä. Syväkyykky maksimit, no pakarat on timanttiset. 180 kiloa 3 kertaa. Mikko kysyy, että mistä saa maailman parhaat kebabit? Toistaakaan on aihe. Turussa on Varissuolan Ege pizzeria siellä. Hei, Joo. kunnon klassinen Varissuola. Kyllä, mutta siellä on hyvät kebabit. Topi McGynen kysyy, että täällä vai toispuolella? Keskustasta poispäin, mä oon niinku tällä puolella. Rauno on tällä puolella. Tällä puolella jokke. Jesse, Suvana Jesse kysyy, paras vieraspeli kaupunki tähän mennessä uraa varreen. Varmaan Los Angeles. Mahtavaa, että Losiikin mainiin. Kaikki sanoo vaan Vegas. Vegasin reissu ei muuten viimeksi mennyt ihan putkeen, kun oltiin yhtä aikaa siellä. Ei tultu. Hävisit ensin korttipingossa ja sitten hävisitte vaan 7-0 Vegasille. Oliko se 7-0? Oli. Se oli kyllä ihan ylikävelyfarssi sitten se peli, mutta ei se haittaa. Aki kysyi, että mikä on Turun paras terassi? Kyllä varmaan Samppalinna on nykyään paras, missä eniten varmaan ainakin nuorisoliitto. Saku kysyi, että kenen suomalaisen kohtaamista odotat eniten tällä kaudella? Ristolainen ja Lainen Pate tietysti hyvin parhaita varmaan tunteeneen. Mikko Mallikas kysyy, asuisitko yksin ja saisit käyttää ketsuppia vai asuisitko naisen kanssa, mutta joutuisit luopumaan ketsupista? Kyllä tällä hetkellä on sama, että mä oon niin nuori vielä kuitenkin 21-vuotias, sitten ei ole sellainen mikä kiire tavallaan saada tai olla vaimo tai muuta, niin mä nyt ottaisin ketsupin vielä, mutta ehkä sit toivottavasti jossain vaiheessa löytäisit vaimon, niin ehkä sit mä voisin jättää ketsupin pois. Aika erikoinen pyyntö olisi kyllä, että nyt luovut kyllä ketsupista. Se on minä tai ketsuppi, kuka lähtee. Minä lähden ovesta ja ketsuppi lähtee jääkaapista. Vaikea valita olisi. Mutta vastauksen perusteella niin edelleen peräänkuulutan sitä jotain ketsuppifirmaa, että nyt rupeisi olemaan nimittäin ainakin. Alkaisi olla kyllä Felixillä paikka. Jumalauta, hoidetaan Raunalle ketsuppi. Niin ja itsellekin siitä niin samalla otetaan 10 pinnaa nyt eli saa asuista helvetin musta laatikotkin ketsuppia. Mulla on jalat kuoliossa, saatana. Nää pitää amputoida. Nyt ei aina kuin pari minuuttia. Tää on ihan huikki. Eelis kysyy matkavinkit Colorado. Tosi hienoja rinteitä. Mä en ite ole laskettellut ihmisiä. Mä oon käynyt kyllä niissä keskuksissa, mitä mä enkin laskenut. Mä oon käynyt siellä. Elias Seppä kysyy, onko Nate McKinnon juuri niin kova koriksessa, mitä väitetään? Mä en ole ikinä nähnyt, kun se pelaa itse. Mutta kyllä tiedän, että se tykkää koriksesta ja muuta. Se on, voin kuvitella, että se on se hyvä, mutta
En oo ikinä nähnyt pelaa. Teillä ei ole semmoista alkulämpökoreisjuttua esim. Filissä on ja jossain muualla. Ei. Ja potkitte palloa. Ne voi pelata fudista, että siinä se ei oo hyvä, mutta se on ihan normaali pohjois-amerikkalaisen. Nyt sä oot valmis. No ei ihana, tää oli huikea hoito. Tätä se oli siellä, ihan siellä huipulla. Ekana vähän jäällä änskissä ja sit Rauno koppiin palauttaa. Hei Teemu kysyy, onko Ranella mielipidettä oman uran hienommasta maalista tähän mennessä? Eikö niitä En mä niin hienoja maaleja hirveästi jotenkin. Varmaan viime vaan Winnipegkin vasta ehkä. Se oli oltiin 6-0 häviälläkin. Niin punaiselta kiekkoja ja sit vaan paki ohi väkisin ja sit vanha aika se kiekkomaaliin. Se oli ehkä niinku yksi semmonen, yksi joutus tekemään. Juuso kysyy, mikä on lempielokuva? Se uusi Jumani, se on hauska. Sen mä kävin viime vuonna kattoo. Se oli ihan hauska. Ei tullut mitään muuta. Ei vittu, mitä nyt oli. Ei nos ikinä veikannut Juman Rannalta tulee. Mä olisin, no on varmaan kyllä, että ei tullut. Ei se varmaan vaan, mä heitin sen. No ei se väliä. Mä ajattelin, että äijä sanoi, että Uno armeijassa. Se olisi ollut kova. Joni kysyy, kumpi sijoittuu paremmin tulevalla kaudella kolmosdivarissa? Nousijasti Ryhti vai SBS Masku? Nousijasti Ryhti. Mä olin niitä treeneissäkin kerran muutaman kerran pelaamassa. Ihan hyvältä näyttää. Tämä on nyt sika hyvä kysymys Teemulta. Edellinen kausi oli sen verran maaginen, että edessä on varmasti pitkä ura NRissä. Sen takia tuli mieleen tällainen kiperä kysymys koskien ammattiurheilijan elämää. Eli kun mökin pihalta siirtää muurahaispesää uuden saunan tieltä, niin Lapiolla, Haravalla vai molemmilla? Lapiolla kai. Mä ei tarvinnut itse onneksi siirtää, mutta mä en tiedä, varmaan Lapiolla voisi kuvitella, että helpommin lähtee. Palakkaamalla jonkun toisen tekemään. Se on paras. Niklas, tuleeko reissun päällä käytyä vihujen kanssa dinnerillä, eli siis kun olet jossain täällä, niin tuleeko käytyä jätkien kanssa? No kyllä suomalaisten kanssa jotain tuntee, niin varsinkin just Pate ja Rassen kanssa varmaan menee taas syömään ja muuta. Et tietysti jos tuntee hyvin, niin yleensä mennään aina edellisen iltaan, paitsi jos on back to back tietysti sitten ei pääse, mutta muuten niin kyllä sitä aina tulee käyty syömässä, se on kiva saa vähän jutskailla ja muuta. Jussi kysyy, että mistä lempinimi Hot Wheels ja kuka on keksinyt? Sen keksis noin Derek Famulaare ja Jere Pulli silloin kun pelattiin liigassa, sit keksi jostain varmaan sit kun oli niin nuori sälli ja muuta. Mut se on jäänyt vähän harmittaa vieläkin, että se on jäänyt päälle, mutta ei se mun mielestä niin hyvä lempi. Nordic Pet Suomi kysyy, että kumpi on parempi, Ruisrokin perjantai vai Ruisrokin lauantai? Lauantai. Lauantai on kiva. Osa sanoo, että sunnuntai on pääpäivä, mutta mä en ole ikinä sunnuntaisin oikein tykkää enää mennä. Pari päivää ihan tarpeeksi hauskaa. Nyt on 2 kysymystä jäljellä, molemmat erittäin hyviltä ihmisiltä. Juhani Koskinen kysyy, että mitä Rauno tilaa Hesestä? Pekoni ateria ja kurkkumajoneesi näitten ranskalaistakaan. Se tulko apteekin hyllyt? Kyllä. Sitten Jonne Virtanen kysyy. Voi ei. Ei oo edes paha. Onko ikävä nousiaisten nestettä? On kyllä se viime kesä lähti pois, kun siihen tuli moottoritie rakennetaan siihen Mynämäkeen asti, mikä nousi just vielä vähän eteenpäin. Se pistettiin viime kesän nyt maan tasolla, niin vähän se harmittaa kyllä siihen aika hyvät muistot jäänyt. Hei, se oli Kysy Twitterissä osio ja Mikko Rantanen. Kiitos Rauno. Kiitos paljon. Kiitos teille. Ja kiitos kaikille, ketä lähetitte kysymyksiä. Ja kattokaa ne edelliset kaudet, niin siellä on myös Ranelta toiset 50 kysymyksiä. Kyllä. No niin, seuraavana NHL Vamin Akon haaste ja Mikko Rantanen. Oletko Mikko valmis? Kyllä. Minä lähetän sinut tästä matkaa. Joo. N-Y-T nyt. Väilin paras lähtö. Mä tänään varmasti 15 sekuntia. Miten hännin helvetitä? Älä nyt keskity hänninkään. Se hyvin menee. Siitä sinne siitä joo ylös. Vasen. Sika hyvä. Paljon. 19 sekuntia 10 sadasosassa. Ei ihan riittänyt. Jätkä meni ykköseksi, jos käännettäis taulukko toisinpäin tällä Oliko mun hetkellä. vuoro? Joo, oli se tällä tähän mennessä. Mut hei, Mutta nyt hyvä, on Roni. kaikki Tämä on tältä hyvä. hetkeltä kuvattu. Nyt on tulla aamujäälle. Noniin. Kikkaile. Huomenna jatkuu Colorado Avalanche vastaan Columbus Blue Jackets.
joutui vähän miettimään, että mitäs joukkoita nämä nyt oli, ihan sekaisin, mutta molemmat alkoi samoilla kirjaimilla, niin meinasin mennä sekaisin. Kyllä. Markus Hännikäinen, miltä ne popparit maistuu? Vähän on suolaisia tänään, mutta aika hyviä. Se on tasaisen peliä. Tää onpa hyvä eikä vielä. USA and back, it's the NHL without a map. NHL without a map. From the USA and back, it's the NHL without a map. Yeah, it's the NHL without a map. 2 tuntia tässä odottaneemme. Rauno ei ole vieläkään saapunut paikalle. Juu, pelas NRin läpi viime Se on oikein. Harmittaa, kun mulla oli sellainen suunnitelma, että mä olisin vetänyt sen alkuun, se kysyi Twitteristä sen, niin Turun purta. Nyt lähtee mitään, verisuoni lähtee päästä. Kohta räjähtää. Voin sanoa, että nyt on kompressiot rupeaa olemaan nimittäin aika takia piss. Paljon se, onko siellä nyt räjähtää tuo mankeliko? Ai vittu, Varissu on eikä itse. Olen käynyt Monni Virtasen kanssa monesti Varissuolla ja sanotaan, että no, ollaan vielä elossa. Eeliksen luku. Se menee prikii sinisellä ketsupilla. Seeliksi tarvitse. Siellä on notkuttu nousijainen nesteellä pelattu pelikone. Kun et päässyt Summer Campille viime kesänä, Miksi et muuten päässyt? Mä laitoin sulle viestin. kuka uskot, että lämässä lujita? Olisitko lämässä lujempaa? Mutta arvaakko paljon Putkonen lämässä? Ei hirveän paljon voi olla. Tuntuu, että reivät vittu irtoaa. Aika kovassa Niin nyt on ihan... Nyt voin kertoa, että nyt ollaan Tässä se ihan... Sune boostikin vielä, mikä on niinku ekstra. Oi Laitoin sun vittu, mä sanoin, että mulla on jalkoja kohta. 12 mitään. Imuhoito Raneen huoneesta. Nämä kuulostaa pahalta, mutta kun kaikki näkee mistä on kyse, niin Kyllä. tämmöstä se on. No tää leikataan nyt kaikki tästä pois, aloittaa uudestaan. Feeliksin miehiä. Elikö niin?